Moikka! Mulla on just tuli Knits, mä oon Katarina ja mun vieressä on mun vaimoni. Aino. Moikka! Moi! Ja täällä ollaan taas. Ja tää oli nyt ihan extempore homma, kun mulla oli tässä nyt yksi vapaapäivä ja Aino näytti joutilalta. Ai joo. Minä lepäsin. Sinä lepäsit, se oli kyllä hyvä, että lepäsit. Mutta sitten mä ajattelin, no kuvataanko? Ja mä olin laittanut tänään mun vapaapäivälle mun uuden paidan päälle. Ja sitten mä ajattelin, että no niin, ei meikkiä, mut huulipunaa ja kuvataan vaan. Niin, tässä nyt ollaan. Ja kiitos kaikista kommenteista ja ehkä nyt yhteisesti kiitos kaikista viesteistä ja kaikesta niin kuin, no festareilla oli ihana nähdä teitä. Ja kiitos siitä. Kiitos mukavista sanoista. Ja tämmönen yhteinen sanominen suoraan kameralle, niin kiitos. Ja mä ajattelin aloittaa keskeneräisistä töistä. Tällä kertaa siis keskeneräisiä töitä ja valmistuneita töitä. Ja Aino saa aloittaa keskeneräisistä töistä. Joo. No tämä tässä, mitä mä just teen. Se on niin hieno. Niin. Mä sain tän kirjoneule-osion tehtyä. Hihoista vähän, mä jatkan sitä vielä pikkasen hihoissa. Mun piti jo erotella, ettei tuli liian pitkä. Tää on niin hieno. Taas mä vaan toteen tätä samaa lausetta. Mikäs tämän mallin nimi oli? Alpine Bloom. Joo. Caitlin Hunterin. Caitlin Hunteri, okei. Musta on tosi hieno. Ja mikäs tää lanka? Minä tiedän kyllä, mikä lanka tämä on. Se on Raumakarnin petunia. Joo. Puuvillaa. Se on musta tosi hieno. Ja musta tässä on aivan niin kuin älyttömän hieno tää kontrasti. Että se on niin voimakas se kontrasti. Musta on tosi hieno. Odotan, että se valmistuu sulle. Se on tosi hieno. Oliko raskasta tehdä puuvillaa kirjaneuleena? Ei mun mielestä. Okei. Musta se meni ihan hyvin. Joo. No hyvä juttu. Tuntuuko se tiukemmalta se kohta, mihin sä oot tehnyt sitä puuvillaan, tai siis sitä kirjaneuletta sillä? No ehkä vähän. Mä en ole nyt tehnyt vasta kuin ihan tosi vähän semmoista, missä ei ole kirjaneuletta. Okei. Mut ehkä se tuntuu vähän paksummalta, vähän silleen tiukemmalta. Joo. Mut en tiedä. Yllättävän hyvin meni tämä. Okei. Minusta. Hyvä juttu. Kyllä. Joo, mitä sä teet ton kaula-aukon kanssa? En mä tiedä vielä. Kaula-aukko, pään tie. Se vähän niin kuin sillä lailla sojottaa pystyssä. Okei. Niin. Ja kun mä en taas niinku lue ohjetta. Niin sitten mä olisin voinut tehdä siihen semmoisen pitsireunan. Mut mä luin sen kohdan, että se tehdään jälkikäteen hihoihin. Mut en sitä kohtaa, että sen olisi voinut aloittaa tästä sillä pitsillä. Mut sitten myös mä en tiedä kuinka pitkälle mun lanka riittää. Että tekisikö mä ne pitsit sit sinisellä, koska kyllä mä ehkä haluaisin niitä pitsiä, ainakin hihoihin. Mutta mä en tiedä vielä, mitä mä teen tähän. Okei. Joo. Joo. Nyt niinku oikea puoli. Joo, mutta siis siihenhän sopisi myös tosi hienosti semmoiset siniset resorit. Ja musta oli silleen hienoa, että sähän halusit vaan tätä vaalean violettia, tätä laventelin sävyä. Eikö se mennyt niin? Ei. Ei mennyt. Kun mä olin, mä en muista mistä sä tilasit. Villa Vanamosta. Joo, niin Katarina tilasi sieltä jotain ja sitten sä kysyit, että haluanko mä jotain. Joo. Just petuniaa tilasin silloin. Joo. Niin, sit mäkin haluan sit petuniaa. Joo. En mä tiedä mistä se tuli. Ehkä se tuli, kun sä olit siitä niin innoissasi. Joo. Niin. Mä tilasin 5 kerää tätä väriä ja 2 kerää tätä sinistä. Mut vai hetkinen. Joo, ja sit tätä ei ollutkaan kuin 4, niin sit se 1 korvattiin tällä sinisellä. Niin sit mulla on vähän nyt se, että riittääkö tää. Tähän on mennyt nyt kohta 2. Kohta 2 kumppaakin vai? No tätä pohjaväriä. Tätä sinistä on mennyt 1,5 reilu. Okei. Eli yhteensä siis 2.
ei. Kun tätä pohjaväriä on mennyt 2 ihan kohta. Sitä on ihan pikkuliru täällä jäljellä. Okei. Okay. Joo. Ja sitten tätä sinistä niin on mennyt 1 kokonainen ja sitten tämä. Okei. Okay. Tästä on Joo. ehkä vajaa puolet. Muistatko mitä sävyinen on? No näissä lukee vain nämä numerot. Ai sanoo vai? Okei. Joo, 300. Joo. Ei sitten kerro paljon mitään. Okei. Joo. Tämä tässä. Joo. Okei. 264. Okei. No niin, sillä sitten. Sopiiko, jos mä näytän tässä välissä yhden tähän vähän teemaan liittyen? Joo. Niin mun yksi keskeneräinen, joka on ollut jo valmis. Siis herregud, tää on vähän niinku Keskeneräinen valmis. Keskeneräinen valmis, eli tää on tällainen, tää on Dropsin muskatista tehty paita, Real Easy Raglan ohjetta soveltaen. Ja tää oli kerran jo valmis, kun tein tähän sellaisen kirjoneulekuvion tohon niin helmaan. Tai miksi sitä sanoisi? No ei sit ihan helmakaan ollut, vaan tohon niin kuin Oli se aika lailla helma. Niin. Sen jälkeen tuli sitten vaan semmoinen pieni resori. Niin. No joo, mutta mä siis tein semmosen kirjoneulatta siis puuvillalla. Tästä on jo aikaa. Teinköhän mä tän ehkä 1,5 vuotta sitten. Alkuvuodesta viime vuonna. Ja mä tein siitä niin kireetä, että tää oli tämmönen niinku rento väliä tässä niinku ylhäältä, mutta sitten se oli tuossa rintojen alla sellainen tosi kireä se kirjoneulekuvio. Ja sitten oli taas semmoinen löysä resori sen jälkeen. Niin sitten mä en kerta kaikkiaan pystynyt käyttämään sitä. Et siitä tuli niin inhottava, ja tää on tosiaan nyt ollut sitten vuoden laatikossa. Ja sitten mä pyysin Ainolta apua, että voitko purkaa tämän, koska musta tuntuu niin kamalalta purkaa tätä kirjoneuletta, mihin mä oon käyttänyt tosi paljon aikaa. Mutta sitten Aino oli silleen, joo voin. Ja sitten mä olin silleen, kiitos. Niin nyt mä teen tätä uudestaan. Mä en tiedä vielä. Se myös siis alkoi liian ylhäältä. Se pitäisi olla pikkasen enemmän helmassa mun mielestä. Niin, mitenkä sitä nyt sitten sanoisi. Niin mä vielä vähän mietin, että aloitanko uudelleen sen kirjoneuleen kuvion vai... Se oli musta tosi hieno. Se oli kyllä tosi hieno, joo. Mutta... Minusta sinä voisit. Kattellaan vähän nyt mikä fiilistä. Kattellaan. Koska mulla oli niin hirveä harmitus tästä silloin. Ymmärrän. Sitten mä varoittelin Ainoa silleen, varo sitten, puuvilla kirjoneule voi olla tosi hankala. No juu, mutta tää on mun yksi keskeneräisistä. Ja mä en tiedä, onkohan tää jo ihan tylsää katsottavaa, kun kaikki mun tämmöiset tämänhetkiset on vaan silleen, Dropsin muskatti, puuvilla paita, ei mitään kunnon ohjettaa. Mut joo, tällaisia. Nyt sä voit esitellä sun seuraavan keskeneräisen. No se on... Mä ostin tuolta Jyväskylän neulefestareilta niin suovillan lankoja tähän suovilla huiviin. Oikeastaan sen olisi nyt niinku sit... Tää on niinku se oikea suunta. Se on hieno. Se on ihanan tämmönen... maanläheiset sävyt. Siellä oli ehkä vähän jotenkin, onko tämä nyt kritisointia? Musta tuntuu, että siellä oli vähän pimeitä katsoa niitä Niin oli. Lankojen sävyjä. Mutta mä tykkään näistä kyllä. Joo, niin siis siellä niissä aitoissa, niin siellä oli Joo. kyllä aika pimeätä. Että itse huomasin myös ihan saman, että ei oikein osannut katsoa kauhean hyvin niitä siinä keskivaiheilla olleita, missä ei ollut niinku ikkunaa eikä ovea, mistä olisi tullut valoa. Ne oli aika pimeitä ja sitten mäkin siellä silleen jotain vyyhtiä vaan kääntelin eri valoihin, että miltä se näyttää. Mutta onko se ihan tyytyväinen siihen? Joo, olen. Niin mitäs se oli Suovillan? Onko sillä joku muu nimi? Tai... Olisiko ollut Riite? Semmoinen mun tuli mieleen. Mulle sitä vyötettä tässä. Ainon ostokset Lankastudio Suovilla, minikimppu ja riitelankaa väreissä Syreeni ja Helmi. Ohje Anniina Juuti, Suovilla huivi. Joo. Noniin. Onko tää ollut kiva tehdä? On, joo. Menee sillai jotenkin nopeasti, kun vaihtaa väriä tuohon. Joo. Se näyttää musta tosi kivalta.
Mäkin ehkä haluaisin tehdä sen. Tosi Kyllä. hieno. Joo. Se oli aika hauska, että se oli sun festariostos. Ja Sitten mä aloitin tän heti siellä. Niin. Joo. Oli kyllä kerimistä niissä varmaan niissä. Ei hirveästi. Eikö? Tuli aika sillain nopeasti. Se on jotenkin semmoista kevyttä ilmavaa Okei. lankaa. Tai en mä tiedä. Joo. Se oli hauska, että siellä oli niinku vyhdinpuut käytössä ja kerintalaite. Mutta siellä oli myös vähän ruuhkaa siinä, ymmärrettävästi syistä. Kyllä. Sitten mä en malttanut odottaa, niin sitten kerin sen käsin. Joo. Mutta meni ihan kyllä sillain nopeasti hyvin. Joo, tosi hyvä. Se näyttää tosi kivalta. Ja mullakin vähän semmoinen huivi-innostus, että pitäisikö löytää joku kiva huivimalli. Jotenkin mietin sellaistakin videoaihetta, että ensi vuoteen, että näin varaudut neulefestareihin, että, koska minähän en ollut aloittanut mitään neuletta silleen, että aloitan, tai mulla olisi niinku semmoinen selkeä, että tämä neulo on siellä, vaan mä olin silleen, että mä haluaisin ottaa tästä huivista, tästä langasta ehkä yhden huivin, ja että mä otan nyt nämä langat mukaan ja aloitan jotain, niin silleen ensi vuoden itselle muistiinpanoksi, että ota jotain selkeää neulottavaa mukaan, koska ei todellakaan tule junamatkalle ehditty etsiä jotain ohjetta, jos ei sitä ole löytynyt vielä kotonakaan. Niin sä mietit silloin sen koko päivän, että mitä mä neulon? Niin, joo. Niin sit jotenkin olisi kaivannut se, että olisi ollut semmoinen helppo, kun kaikki muut vaan tarttuisit johonkin, ja sitten mä olin vaan silleen, mitä mä teen? Mutta joo. No, lisää mun festarineuleesta sitten myöhemmin. Mitä sulla on kesken vielä? Ei muuta. Ei muuta? Ei. Onko tässä sun kaikki nämä akuutit? Joo. Sitten sulla on jotain niin kuin vanhempia projekteja? Joo, semmosia, mitkä on enemmän syrjässä. Nämä on nyt ne 2, mitä mä teen. Aktiivisesti? Joo, musta tuntuu, että mulla ei oikein, että mä en oikein pysty tekemään enempää kuin 2 kerralla. Se on ihan fiksua. Tai että mulla on tuolla sit kyllä tommosia semmonen paloista tehty neuletakki ja joku huivihomma ja yhdet sukat ja 2 sukat. Ja Mitkä sukat? ne, mitkä mä aloitin siitä sinisestä onionlangasta. Okei. No, mä en pysy kärryillä, mutta ei se varmaan haittaa, kun mä en pysy kärryillä omistakaan neulomuksista. Niin. Mutta siis mulla on monta kesken, mutta mua ei saa haittaa. Joo. Mä näytän seuraavaksi, vai oliko sulla vielä mielessä jotain? Tai? Ei. Niin, näytän seuraavaksi asian, jonka aloitin festareilla. Ja tää on nyt täällä vähän tämmöisessä epäedustavassa. Sä oot tehnyt sitä jo valtavasti. No mä en ole tällä viikolla neulonut paljon yhtään. Tänään on nyt, oi vitsi, tänään on maanantai. Tällä viikolla. No siis viime viikolla. Tää on, kun just oli viikonlopun töissä, niin tää on niinku sit silleen mun lauantai. Niin olin niin paljon töissä viime viikolla, niin en ehtinyt neuloa, mutta mä ehdin neuloa siellä. Ja sitten varmaan silloin festareilla neuloin tosi paljon. Musta tuntuu, että tulee tosi nopeasti. Ja sitten sen vähän, mitä on neulonut, niin on tullut nopeasti. Tää on Lene Holme Samsoen Clover Tea. Ja tää on tuosta Sandesganin Line-langasta. Ja tykkään tästä kovasti. Tää vaikuttaa lepposan mukavalta tää lanka, että tulee just nopeasti ja on ihan kivan tuntusta. Ja joo, siis olen iloinen tästä. Ups. Mä en nyt muista, että kerroinko mä siinä festarivideolla jo, että mä sain tähän Line-lankaan innostuksen Siiriltä, eli Siirin silmukoiden Siiriltä, kun hän osti tätä omaan projektiinsa. Ja sitten meidän neuleseurassa oli myös muun muassa yksi mun vanha kämppis, joka osti mustaa lankaa. Ja sitten mä olin silleen, että kun täällä on niin paljon värejä, siellä oli niinku upeita värejä siellä niissä langoissa, mitä oli myynnissä, niin mä olin silleen, että voiko ostaa mustaa. Mutta sitten kun se mun kämppis
tai entinen kämppis oli ostanut mustaa, niin sitten mä olin silleen, että no kyllähän mäkin voi ostaa mustaa, jos tekee mieli. Ja nähtävästi... mitä? Ei mitään, jos tekee mieli. Katarina tekee aina mieli mustaa. Aika usein, mutta mä jotenkin pitkään ajattelin, että ei voisi ostaa mustaa. Miksi ei voisi? Näin. Joo. Ja musta oli myös inspiroivaa, kun Lankavimmaali esitteli, mä en muista oliko se nyt viimeisin video, mutta ihan tässä tuoreimmissa videoissaan hänen mustia juttuja, mustaa toppia ja mustaa neuletakkia. Sitten mä silleen, vitsi, ihan sika kiva. Yeah. Niin tää. Ja ilmeisesti mä oon innostunut ton Lene Holme Samsonen malleista, koska mä teen nyt tätä ja sitten mä tein just sitä Peacock T-paitaa. Joo. No mutta tää on mun top 1 keskeneräinen. Tän toivottavasti saan pian valmiiksi. Ainakin musta tuntuu, että tulee aika ripeätä, niin ehkä tää tulee tässä. Ja ennen nähdä sitten, miten tää Line-lanka käyttäytyy käytössä ja miten sitä voi sitten vaikka pestä tai muuta. Ja mulla ei ehkä tainnut olla muuta niin kuin akuuttia keskeneräistä. Mulla on edelleen se lento kesken, mutta siinä ei ole kauheasti tapahtunut semmoista näyttävää muutosta. Mä oon sitä helmaa neulonut edelleen, niin siinä ei nyt kauheasti näytettävää. Samassa kohdalla kuin viimeksikin. Ja mitäs muuta? Ei nyt ehkä muuta. Noi 2 on silleen tuosta pinon päällimmäisinä. Onko se sitten valmiiden vuoro? Musta tuntuu, että tässä oli ihan hirvittävän vähän näitä keskeneräisiä. Oi. Unohdiks mä jotain? No, ehkä en, mutta ne mun akuutit. Niin, näytä sä sun valmistuneita juttuja. Joo, mistä mä aloitan? Mistä sä haluat? No, jos mä aloitan mun vanhimmasta. Joo. Tää on tämmönen huivi. Tää on ollut pitkään kesken. Sitten mä nyt... Mä siis mietin tähän jotakin semmoista pitsireunusta tähän alareunaan. Mutta sitten päätin nyt, että en tee semmoista, vaan mä sit vaan virkkasin noi reunat sen lopun langan, mitä mulla oli, kun mulla oli sitten semmoinen pieni kerä, niin sillä virkkasin noi ympäri, että mä sain sen kaiken langan käytettyä. Kun tässä on siis mun itse kehräämä lanka. Toi valkoinen tässä on villaa, suomalaista lampaavillaa, ja noi vaaleanpunaiset on sarisilkkeä ja toi tommonen vaalean liila on pellavaa. Se on pellavaa? Semmonen sekoitus. Se on vähän karhea. Se on pehmeä, mutta se on vähän karhea. Niin. Tai semmonen kova. Tai siis pehmeä, mutta kova. Joo, ja vähän semmonen painava. Painava, joo. Mikä sen painavuuden tekee? Pellava. Oikeesti? Joo. Ai joo. Villa on kevyempää. Joo. Niin, hauskan väristä. Sitten on odottanut niin sillai muuten valmiina tosi pitkään. En edes muista kuinka kauan. No. Niin sitten mä tein ne reunat ja sitten mä tein näin tupsupäihin. Nonni. Oliko tähän mitään ohjetta vai teitkö vaan? Ei, tein vaan. Nonni. Aloitin kulmasta ja sitten tein puoleen väliin, kun oli puolet langasta ja mennyt. Ja sitten kavensin toiseen suuntaan. Ja siinä se. Okei. Hyvältä näyttää. Mä mietin, että voiko ihmisellä olla liikaa huiveja. No sä oot huivi-ihminen. Ei huivi-ihmisellä voi olla liikaa huiveja. Ehkä ei. Siis sä käytät about aina huivia. Nyt sulle ei ole huivia päällä. Niin. Sitten mä ihmettelin aamulla, kun mä pyöräilin töihin, että mä unohdin huivin. Miten mun voi käydä niin? Joo, kaulapaleli. Niin, nytkin sä oot ihan paljas. Niin, ei ole huivia. Ei voi olla liikaa huiveja. Okei. Mä tarvitsin lisää huiveja. No joo.
Mitäs sitten? Lisää huiveja. Anteeksi, mä näytin vähän liian innokkaalta. Mut siis tää on ihan älytön. Tää on niin iso. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ja tupsu. Mikähän oli? Amy. Christophers Pressed Flowers. Joo. No hän on kyllä suuri huivi. Ja sitä sä kyllä teit kovaa kyytiä. Sitäkin oli kiva tehdä. Oh. No huhhuh. Vähän siinä on mulla semmosia pieniä virheitä tässä ja tossa ja meni kukkaset vähän vinoon, mutta... Mitäs semmoinen pienistä? tuli. Ei se kuitenkaan näy siinä. Mm-hmm. Ja sit sä jatkoit tätä lankaakin, jotain eri lankoja täällä. Että Joo, on pieni niin liukuväri. Niin on. Mulla oli tässä kaksinkertaisena. Ja sitten kun se toinen loppui, niin sit mä jatkoin pelkästään toisella. Ja sitten kun se loppui, niin sitten mä vaihdoin ihan toiseen lankaan. Täällä muutamat viimeiset kerrokset. No Mutta niin. toi kukkien väri, niin se riitti koko huiviin. Ja sitä jäikin vielä. Joo. No niin. Siitä tuli hieno. Siis tää on hieno, kun tää on niin iso. Ihan crazy. Tosi hieno. Tosi hieno. Meinaatko tehdä sen samaa, sitähän on samaa sarjaa, niin kuin neuletakki ja mitä sukat ja... Joo, kun mä tein tätä, niin sitten mä alkoi harmittaa, että miksi mä en tehnyt neuletakkeja tästä, koska mulla on niin paljon huiveja. Ja taisi olla tosi kiva neuletakkina. Joo. Myös ihan just tää sama väritys ehkä. Kyllä. Mutta ehkä sukat vois tehdä, kun se olisi semmoinen pieni. En mä tiedä, jaksaanko mä tehdä neuletakkia ainakaan nyt hirveän pian. Joo. Niin kuin ihan täysin samaa ohjetta tai siis sillä tavalla samaa kuvioa. Joo. Onko sulla valmistuneita? Joo. Oliko tuossa sun kaikki? Ei. Aha. No esittele vaan. Ai jaa. No, sit mulla on nää sukat. Yes. Mitä jes? No kun sä oot ollut niin pitkään, että ne sukat on vielä kesken, on vielä kesken. Ai, No mun hius. mä oon näitä jo käyttänytkin, niissä on vähän tommoista nukkaa. Sukka. Mitäs se on? Se oli ihan sun oma ohje tavallaan, mutta sähän katsoit jotain ohjetta siitä, että varpaista varteen. Ja... Joo, tää oli ekat sukat, kun mä tein varpaista. Niin käsityökekkereiden blogista sellaista ohjetta. Okei. Et perussukka aloittain varpaista. Okei. Ja lankana oli Eldur. Ja... Ja sitten Novitan Tuuli Mohair tässä niin kuin sitten lisänä. Joo. Se on hauskan näköinen. Ja eikö se ollut huurre ja sitten tähdenlento? Joo. Ajattelin, mä rupesin muistaa jo. Ja sitten oli hauskaa, kun käytiin neulefestareina siinä Elduriansin standilla pisteessä, niin sitten heille näkyy nämä sukat myös. Ja sitten oli hauska, kun meidän ystävä Anni, Anni, osti Ainolta sen langan loput. Niin sitten siitä, kun hän tekee hänen niin kuin lapselleen, niin niistä tulee pienemmät. Vaikka Ainonkin on tosi pienet, niin, mutta ne lapselle tulevat on vielä pienemmät, niin sitten se on, ne raidat on paksummat siinä. Ja sitten kun sinne on mohairi, niin se näyttää vähän eriltä, silleen niin kuin, jotenkin kirkkaammalta. Tai tossa on toi niin kuin vaalea violetti mohairi, niin se tekee siitä semmoisen niin kuin, että sieltä ei nouse ne värit yksittäin, vaan ne on niin kuin silleen soljuu enemmän. Tai miten sitä sanoisi? Niin. Siinä Annin versiossa näkyy kirkkaammin jotenkin ne eri värit siinä. Mutta oli tosi hauska nähdä, että miten erilaista voi tehdä sitten. Vieläkö? Vielä. Näin vain. No. Sitten mulla on ollut tässä tämmösiä kehruhommia. Tääkin oli sieltä festarilöytö. Kettu ja Arnos, lankakaappi. Joo, niin semmoista miksi te sanotaan? Kehruvillaa. Niin, semmoista merinotopsi. Topsi. Niin, semmoisen pötkylän. Letti.
Niin. Anteeksi, mä nyt tässä huutelen sun sanoja sun suuhun tässä vieressä malttamattomana. Niin, tein siitä vaan sitten tämmöistä melkoisesti niin kuin yksinkertaisesti kaksisäikeistä lankaa. Ja sitten se ei ihan mahtunut yhteen rullaan, niin sitten se tuli toinen pienempi. Sitten tuli musta tosi hieno. Mitä sä meinaat tehdä niistä? Melkein voisi sanoa, että huivi. Joo. Mutta mä en tiedä. Mä en tiedä. Mä ehkä haluaisin tehdä jotain muuta kuin huivia välissä, mutta tätä olisi just huivin verran. Mitä siinä oli, 115 grammaa vai? Joo. Se oli vähän, että ei ollut ihan 100. Vähän yli 100. Niin, joo. Ja mitä se Kettu Jarsson siinä, eikö hänen nimensä Jana, niin hän sanoi jotakin, hän puhuu siinä, että jos tekee fingerin vahvusta, niin että menee 10 tunteja, että 100 grammaa kehrää. Tää mun on vähän paksumpaa. Joo. Niin se kuulosti tosi hurjalta, koska sitten mä mietin sitä, että no kun sä teit ton, niin ei sulla kyllä mennyt 40 tuntia, koska tässä on ollut niin kuin viikko festareista vai hetkonen kuinka kauan. Oliko se viime viikonloppuna? Tai siis niin kuin viikko sitten. Joo. Niin, ja sit sä oot ollut kuitenkin töissä, niin sä et ole millään voinut kehrätä 40 tuntia. Niin kauan sulla meni tossa? En mä kato kelloa. Oisko ehkä 4 tuntia? Joo. No tietty toi ei ole fingerin vahvusta, että niin kuin, se olisi vielä ohuempaa, mutta niin. Ja sit sä teet tuollaisella old school rukilla, etkä modernilla. Niin aina sanoo jotakin sellaista, että modernilla rukilla voisi tehdä ohuempaa. Vai mitä sä sanoit? Mä en ole kokeillut modernia rukkia ikinä. Okei. Okay. Mutta tolla ei saa ohuempaa oikein niinku. No ainakaan mä en saa. Joo. Tai et se on tosi vaikeeta ja katkee helposti. Niin joo. Okei. Joo. Mut se on hieno. Ihanan värinen. Mitä tuijotat? Lisää! Vaadin lisää! Sitten Katarina käski esitellä, että näin on neulomuksia. No ei, mutta on hienoja juttuja. Ja. Käden taitoja. Niin. Mä oon tehnyt tämmösiä niin kuin hartsista koruja. Mitenkö mä näytän tätä? Tarkentaako se yhtään sinne päin? Ei varmaan. Täytyy varmaan vaan kauemmas vähän. Voidaan kuvata niitä vähän paremmin jotenkin jälkiä. Niin mistä sä ostit Taitavasta? Sä ostit tommosen... Näitä tämmösiä metallisia tämmösiä. Kehikkoja vai? Niin, ja sit mä oon kerännyt ja kuivannut kasveja. Ja sit mä laitoin niitä sinne. Ja sit siellä on vähän kiviäkin, tommosia pieniä kiviä. Kiviä? Niin. Tän mä tein Katarinan pärheillä. Hui! Ja sit myös tän mallinen. Se on hieno. Se on minulle. Eikö se ole se mun vai onko se sun? Joo, se on sun. Ja miksi ei se tarkenna? No. Joo. No hienoja. Ja sitten teit myös tän. Niin, tän astian. Mitä se oli? Siis se oli jotain mysteerimateriaalia, kun se on semmoista niinku... Sitä semmoista jesmonite. Okei. Ja sitten täälläkin on glitteriä. Siis tää on muotti. Joo, siis valoin sen niinku muottiin. Ja sitten tää on vaan niinku tämmöstä... ASMR. Mä en muista mitä. Siinä oli jotenkin niinku, että jotain akryyliä ja sit jotain savityyppistä tai jotain. Mä en oo siihen niin perehtynyt, että mitä se oli. Mä vaan tein. Okei. Joo. Siistiä. Musta on ihanaa, että sä oot kuivaillut kukkia ja noita hartsijuttuja. Niistä tulee ihania. Tai ne on ihania ne siinä.
Mm-hmm. Onko sulla muita juttuja vielä? Ei. Tässä kaikki. Tässä kaikki. Okei. No niin. Sellaisia juttuja. Entäs noin sun korvikset, koska sä oot ne tehnyt? Siitä on aikaa. Okei. Joo. Semmosia. No, esittelenkö minä valmistuneita? Okei, tämä on vähän huijausta. Onko? On. Se ei ole vielä valmis. Ai. On tämä valmistunut. mutta langanpätkät roikkuu. No siis, tää ei ole päätelty. Ja tää ei ole viimeistelty, mutta tää on valmis. Kyllä. Kelpuutatteko tämän? No, mutta siis mun piti laittaa tää päälle neulefestareille. Tää on Lene Holme Samsoen Peacock Tea langasta Jertikaan Cotton numero 8, värissä viininpunainen ja no lankaan ehkä en ole niin hirveän tyytyväinen, mutta mä tykkään tästä mallista tosi paljon. Ja näin tosi monella, tai sit se on varmaan ehkä se, ja musta tuntuu, että mä näin tosi monella siellä neulefestarilla tämän nimenomaisen paidan. Eikö susta tuntunut, että sä näit monella ton? Joo. Mutta ehkä se on, jos on itsellä joku, tiedätkö semmoinen... Keskeneräinen tai niin. silleen. Niin. Joo, no siis hän on nyt valmis. Hän ei ihan valmistunut. Toinen hiha jäi kesken ennen neulefestareita. En vaan ehtinyt, mulla oli silloin tosi kiire töissä. Niin... Ja tosiaan nyt ne on vielä päättelemättä, mutta hän on muuten valmis. Ja ehkä toi lanka oli vähän silleen, että se pikkasen niinku nyppyyntyy tai nukkaantuu tossa niinku jo tehdessä. Sitten mä sain mun äidiltä hyvän vinkin, että se voi niinku kääntää sinne sisäpuolelle. Miten sen nyt selittäisi? Tekee oikein. Niin tässäkin niin voisin kääntää tän niin kuin näin päin. Ja silti tehdä niin kuin oikeeta. Niin, ja sitten se ei ehkä, niin se ehkä. Etupuoli sitten nuhjaantuisi. Niin, ehkä. Mutta vähän tää nyt harmittaa. Mä en ole kauhean tyytyväinen tähän jälkeen, mutta siis tämähän oli nyt sitten langat jotain 14 € yhteensä. Mä ostin ehkä joku 400 tai 450 grammaa tähän lankaa, ja mulla vähän jäi lankaa jäljellekin, niin tää nyt ei ehkä, no oli halpaa lankaa ja pikkasen semmoista nuhjantuutta. Ehkä tein jossain kohtaa vielä uudestaan tämän saman ohjeen paremmalla langalla tai jotenkin, mä tiedän oliko nyt parempi lanka ok sanoa, mutta tää oli aika raskasta myös neuloa, että tuntui, että tässä niinku, tuntuu, että kädet hajoaa, kun tekee tätä. Tää tuntui niin raskaalta tää pitsi siinä tämän langan kanssa, niin 14 €, 15, musta oli 14 € langat ja sitten ohje päälle, niin silleen alle 20, vai mitäköhän se ohje mahtoi maksaa, tai just 20, ehkä tuli tämän parin hinnaksi, niin joo, mut tykkään tästä kuviosta kyllä kovasti. Se on hieno. Tykkään, mutta toivottavasti seuraavan kerran kun kuvataan, niin mä oon päätellyt tän, niin sit se voi laskea oikeasti valmistuneeksi. Ei tää mulla Ravelrossykään niin oikeesti 100% valmistunut, tai 99. Ja sitten, mun aikaisemmilla videoilla näkynyt tai keskeneräisenä näkynyt tää raitapaita omasta päästä, tämä Raglan paita, Dropsin muskattia mustana ja luonnonvalkoisena. Ja hän on myös päättelemättä. Mutta hänessä on hirvittävästi langanpäitä, niin tää on musta silleen, mä oon päätellyt tää niinku joistakin kohti, että mä tein tämmöstä niinku prosessia. Niin, hän on myös niinku silleen kohta käyttövalmis. Mä oon tosi iloinen tästä. Ja sit niinku silleen mustavalko teemalla, jos jatketaan niinku tässä, niin tää on ainakin Instagramissa näkynyt. Tää laukku. Molla Millsin raita olkalaukku mallilla tehty tai ohjella tehty. Ja Dropsin muskattia myös, eli samaa kuin tässä. Ja nyt on kato mustavalkoista. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tän lukon mä sain Ainolta. Ja sit mä ostin, kun olin reissussa Luxemburgissa tässä kesällä, niin ostin sieltä yhdestä käsityö kautta taidetarvikeliikkeestä tämän hihnan. Se oli semmonen Go Handmade ja se oli 14 €. Ja tämän laukun hinnaksi tuli about 20, kun no about
koska noi langat ei ollut kauhean kalliita, kun ostin Alesta noita Ropsin muskattia, ja sitten mä sain ton Lukon Ainolta. Ja Aino ottoi tässä mua suuresti, että tää on mun elämäni ensimmäinen tämmönen kunnon virkkaus, niin Aino oli suurena apuna. Ehkä tää on vähän löysää tää lanka, että kun tapasin siellä neulofestareilla Siirin, ja hän oli tehnyt kalalangasta, niin se hänen oli vähän jämäkämpi. Mutta tää oli ehkä vähän miellyttävämpi virkata näin ensimmäisenä työnä, kun tää oli pikkasen pehmeämpi, eikä niin semmoista kevää. Ehkä. No mut mä oon tosi iloinen tästä. Niin, nää on mun valmistuneet, vaikka ei olekaan ehkä niin valmistuneita kuin vois olla. Hei, täällä on yksi keskeneräinen vielä. Sori. Muistatko tämän? Toisaalta et sä varmaan kyllä nähnytkään tätä. No en varmaan kyllä olekaan. Et sä varmaan voisikaan muistaa tätä, jos et sä nähnyt tätä. Meitä taas sekoilee. No kun mainitsin tämän reissun, niin halusin sinne myös sitten reissutyön, mitä tehdä. Niin ostin ohjeen Vitre Design, ja tää on Skagen Tea, mutta tämähän on vasta niin kuin tästä tämä helma, tai siis tämä osuus. Ja tää oli vähän silleen jännä, tämän verran sain tehtyä siinä reissussa. Ja en ottanut tätä neulefestareille sen takia, koska aloin lähestyä sitten, kun alhaalta ylöspäin tehdään, niin mun olisi tarvinnut miettiä ehkä sitten vähän, että miten tämä istuvuus tässä niin kuin, rintakehän kohdalla ja miten noi hihat. Mä en ole tehnyt alhaalta ylöspäin. Ja mä en ole tehnyt myöskään niin kuin teepaitaa tavallaan tälleen avattuna. Tai tasona. Mutta joo, mä vähän mietin myös sitä, että sopiiko tää väri mulle. Kyllä. Sopiiko? Joo. Mä tykkään kyllä tästä. Ja tää lanka on tämmöstä vähän halpislankaa. Lanka loppus. Lanka loppus! Oi. Tämä on Karnaluksista vuosi sitten varmaankin. Upsis. Sori. Nako Estiva Silki, jossa on puolet puuvillaa ja puolet bambua. Ja tää oli jotain semihalpaa lankaa, että jotain 500 grammaa maksoi ehkä maksimista vain 20. Ehkä. En ole varma. Mutta tää tuntuu kivalta. Pehmeältä. Puuvillaa ja bambuu. Niin katsotaan, miten tää muotoutuu, kun mua vähän jännittää, miten siitä saa silleen istuvan ja semmonen, että se ei niinku tästä rintamuksen kohdalta sit silleen venyisi. Niin, tämä oli myös tämmönen yksi keskeneräinen tässä. Olin ihan unohtanut tämän. Mutta oiskohan siinä kaikki. Kaikki mun keskeneräiset ja vähän valmiit. Mitä tapahtuu? Mä haluan tän täältä keskeltä tänne. Ei se nyt oikein niin kuin meinaa tulla. Huonosti käy kyllä tän kanssa nyt. Voi ei, mua ahdistaa katsoakin. Koska mä oon niin... mulla oli joku lanka, joka oli ihan horroria se kieriminen. Mä lykkään sen takaisin. Tai hetkinen, tää on kyllä nyt varmaan tää niinku päällispää. Päällispää. Joo. Sitten tää. Joo. Tällaista ollaan täällä puuhasteltu. Ja mä kuvasin sieltä reissusta videota sekä Brysselistä että Luxemburgista ja ajattelin ne teille editoida. Ne on kuvattu jo juhannuksen jälkeisellä viikolla, kun olin vielä lomalla. Eli siitä on nyt vähän kauan, mutta mulla on sieltä aika paljon videomateriaalia ja jotenkin ei ole ollut aikaa istua alas ja editoida sitä silleen viimeistellysti, mutta sellaista on tulossa. Käytiin mun äidin kanssa lankakaupoilla ja joo, sellaisia juttuja.
Mutta tällaisia tällä erää. Musta tuntuu, että oli vähän nyt sekaava. Mua taas jotenkin jännitti kuvata. Miten jännittikö sua kuvata? En mä tiedä. Sä oot vaan niin rennosti. Ja taas mä oon silleen, että mä selitän ihan hirveästi ja mä vaan niinku pulputan menemään, mutta sellainen mä oon. Joo. Mutta oli ihana taas vähän höpistä ja pohtii näitä omia projekteja. Mulla olisi jotenkin kova into aloittaa nyt joku neuletakki. Musta oli tosi inspiroivaa, kun Joanna Helin siellä Neurafestarilla piti semmoisen lyhyehkön puheen trendeistä. Ja sitten siellä mainittiin, että neuletakit. Okei, se oli ehkä vähän semmoinen aika yleinen juttu, mutta neuletakit, niin mua kiinnostaisi tehdä neuletakkeja. Hän mainitsi myös kirjannoista, niin mua kiinnostaa se. Joo, sit Aino kertoi mulle eilen, että että tilasit sen embroidery, mikä sen nimi on sen kirjan? Laineen kirja, se embroidery kirjontakirja. No, Joo. En nyt etsi sitä, mutta me voidaan näyttää sitä kirjaa. Kyllä varmaan aika kauhean. Kyllä te kaikki tiedätte sen. No siis varmaan monet tietää sen, että ehkä on nähnyt sitä niin kun jossain just laineen Mulle sitä mainostetaan koko ajan Instagramissa, mutta se on ehkä siitä, kun mä oon käynyt katsomassa sitä kirjaa niin monta kertaa siellä sivulla. Joo. Mä oon miettinyt sitä jo pitkään, että haluaisin sen kirjan. Joo, mäkin haluaisin sen kirjan ja sitten mä olin ihan yllättynyt, kun sä et ollut kertonut mulle siitä, mitä töihin tuli vaan viesti. Niin, mä tilasin tämän kirjan. Niin, mutta kun sä oot ollut töissä. Niin, se on totta. Mä oon ollut iltavuorossa ja aina ollut normitöissä, Normitöissä. eli aikaisessa aamuvuorossa. Ja mulla on vaihdellut työvuoro, niin ei olla nähty kunnolla. Mutta sitä me odotellaan kyllä. Niin. Koska meillä on kyllä, mullakin on jopa kirjonnasta kokemusta. Niin se inspiroi. Jopa. Niin, no kyllä. Joo. Kyllä. Joo. Nyt se on niin neuletakki ja kirjontaa siihen. Sellainen kiinnostaisi mua. Joo. Ehkä. Kyllä. Sellaisia sitten varmaan jatkossa. Seuraavaksi tulee ne mun matkavlogit ja brysseliläiset pari langakauppaa ja sitten luksemburilaiset pari langakauppaa. Mä en tiedä milloin mä saan ne editoitua, mutta niitä on tulossa. Ja sitten mä haluaisin tehdä sen Mid-Year Freak Out Knit tagin, jonka Wool Me Once Fibresin Laura suomensi ikään kuin kirjatubesta neulemaailmaan. Ja semmoinen puolivuosikatsaus, että mitä on tehnyt ja mikä on ollut lempparityö ja mitä odottaa sitten vaikka syksyltä ja tämmöistä. Niin haluaisin tehdä sen, mutta tää oli tämmönen meidän vapaamuotoisempi höpötys tässä kohtaa. Tää ei ollut yhtään niinku varauduttu tai siis silleen valmistauduttu. Mutta mua kiinnostaisi se haastetta. Kiinnostaisiko sua? Ehkä. Mä ajattelin, jos sä sanotkin, että ei. Ja mä oon silleen, että joo, tehdään. No, ehkä. Tiedän vain. Joo. Nyt mä taas sekoilin menemään. Joo. Mutta kiitos kun katsoit. Jos haluat nähdä jatkossakin meidän videoita, niin klikkaa ihmeessä meidän kanava tilaukseen. Tuossa tilaan napista. Ja saa jättää kommenttia alas. Vastailemme kaikkiin kommentteihin ja tykkäämme jokaisesta. Kaikki ovat meille kovin tärkeitä, kaikki viestit. Yes. Mutta hei, nähdään taas. Moikka!